Tervetuloa uuteen videoon! Mun nimi on Jaakko Parkkali ja tänään vieraana, hyvät naiset ja herrat, Roope Salminen. Tervetuloa, Roope! Kiitos ja tervetuloa myös kaikki muun sukupuoliset katsojat. Juurikin näin. Tänään meillä on luvassa vähän suomirappiteemaista settiä. Sä oot sun bändin kanssa, Roope Salminen ja Koirat yhtyeen kanssa julkaissut uutta levyä. Kyllä. Koiran vuosi. Mä kävin kuuntelemaan levyn. Okei. Ja tykkäsin levystä. Se on hyvä lähtökohta. Oli erittäin hyvä levy. Sanoisit sä, jos sä et ois tykännyt? Oisin sanonut. Siellä on uusia biisejä. Siellä on myös vanhoja biisejä. Ylipäätään, millainen levy se on sun mielestä? Mun mielestä se on sellainen statementti meidän yhtyeeltä, että me tullaan tosissamme. Tää ei oo mikään tämmösen tanhupallon kaverin sivuprokkis, vaan me ihan tehdään musiikkia, joka on kuulemisen arvoista. Ja siinä on 5 uutta biisiä, 6 jo julkaistua biisiä, mikä on semmoinen suhta, mikä totta kai muusikkona haluaisi julkaista pelkästään uutta musaa, mutta kun katsoo, miten jengi niin kuin striimaa ja miten se striimauskäyttäytyminen toimii, niin aika harva kuuntelee yli 5 biisiä putkeen samalta artistilta kuitenkaan, joten se tuntui maksimimäärältä, mitä me voidaan laittaa, ja valittiin parhaat biisit sille levylle. No jos puhutaan biiseistä, niin mikä on sun oma lempibiisi? Koska mun oma lempibiisi on siis Sokerimaama, mikä on älytön biisi. Siis me ollaan meidän perjantaisin meidän työporukan kanssa, niin me ollaan siis Karlina Tuomisen kanssa, Karlina terveisiin, laulettu nyt koko viime perjantai, tulee tänään myös laulaa. Siis tietysti Sokerimaama, mä haluun mennä duuniin, mä haluun munaa Sokerimaama. Se on niinku, se on loistava ja äijä riimi siinä, mikäs toi olikaan, mitä me hoitaa koko ajan toi, että mä arvaan, mitä sä oot sanonut. Toi mun ilta menee niin, just että... Just näin, kertas vielä, mun ilta palaa, ei stressi ja tonni kalaa, vaan seksi ja tonni rahaa. Se on kova, se on mun lempibiisi. Mikä on sun oma lempibiisi, omat levyt? Mun lempibiisi on myös Sokerimaama, ikävä kyllä me joudun kertoa. Vaikeaa ja Sokerimaama, ja se oli vaikeaa päättää, että mikä niistä, kumpi niistä laitetaan ekaksi biisiksi, mutta Sokerimaama ehkä pomppaa sieltä tuotannosta niin paljon, se on niin erilainen kuin ne muut biisit, että se olisi tuntunut vähän semmoiselta oudolta aloitukselta sille albumille, mutta kyllä se on ehkä mulle eniten sydäntä lähellä. Mutta meillä on tänään Roopen kanssa 3 erilaista muotoa ja erilaista niin sanottua kilpailua. Mitä? Joo, kyllä. 3 kilpailua. Me otetaan alkuun suomiräppivisa, koska historiaa löytyy, niin tänään me vähän testataan, että miten sä tiedät suomalaisten artistien biisejä, ylipäätään artisteja. Eli yes. Meille tullaan esittää 10 erilaista biisin nimeä suomiräpistä, ja meidän pitää tietää, että kenen artistin esittämä biisi se on. Ja seuraavaksi meillä on sitten sen jälkeen luvassa runopätle. Elikkä me tehdään toisistamme runot. Okei. Okay. Ja 1,5 minuuttia aikaa kirjoittaa. Se on tosi vähän. Mutta onko 1,5 minuuttia aikaa miettiä vai 1,5 minuuttia aikaa fyysisesti kirjoittaa? Fyysisesti kirjoittelee. Kaikki se tapahtuu. Se on tosi vähän. Se on tosi vähän, okay. Mutta se tulee olemaan pieni runo. Just sitäkin näin. Kauniimpi. Juuri näin. Ja loppu otetaan ihan rehellinen freestyle battle. Okei. Okay. Missä me saadaan aiheita. Ja meillä tulee Heinolasta lähtöisin oleva suomiräpin asiantuntija Miko kameran takaa kertomaan, että kumpi tulee tässä kaupan voittamaan. Okay. Elikkä meillä on tää niinku tuomari myös paikalla. Se on aina tärkeetä. Kyllä. Aina pitää olla häviäjä. Mut joka tapauksessa lähetään suomiräppivisan kimppuun. Elikkä kello on tässä. Vastausvuoro saa painamalla siis kello. Elikkä hyvin yksinkertainen. Juuri näin. Hyvä. Sä tiedät, miten tää menee. Takaisin Tallinnaan. Ihan pummilla Tallinnaa. Se on Tuomas Kauhaisen. Se on Tumppi Kauhaisen biisi, mutta... Takaisin Tallinnaan. Oh! Okay. Lost Cause. Okei! Okay. Mä en olisi tiennyt millään. Timo pieni huijaus. Ei oo! Okei. Okay. No mä en saa enää arvoa, sä voit miettiä nyt. Koputa puuta. Cheek. Kemmuru, okei. Okay. On kova artisti kyllä. Joo, okei. Okay. En mä ois tehnyt kyllä millään. Okay. Mä heitin ihan vaan, että sä ois saattanut ostaa vanhat levyt olla joku. Okei. Okay. Miesjuusto. JVG! Oh yes, come on! Miesjuustot, mistä se kertoo? Se on siis noista tuolla, siis... Tuolla, jos sulla jää tonne niin kun... Esinahalle niin kun... Sä oot käynyt 2 päivää suihkussa. Mennään eteenpäin. Elämä on peli. Skandaali! Ui! Se on tosi hyvä tässä. Toinen pisti. Siis ei, kun mä ajattelin, että mun tulee ihan turpaa, mutta nyt mä arvitsin. Ei tuu, mä en tiedä mistään mitä. Hima. Varmaan monella on semmonen biisi kuin Hima. Kukakohan mä... Sanon, mä arvaan, että Gettomasalon sen niminen biisi kuin Hima. Okei.
Sano nyt vaan joku, niin me päästään. Mä Aito Mäkki. Kube. Okay. Vittu niin onki! Mitä mä... Hima. Anteeks Kube. Ota kiinni jos saa. Gettomassa. Oi joo. Kova. Ja näin Raapi siirtyy johtoon. Niinku... Tasoihin. Toi tuttu biisi. Toi. Karikoira. Ei oo! No niin hyvä, mä saan miettiä rauhassa. No voi ei! Se on Sheba Leba. Niin on muuten, totta, niin muuten on. Joo, kyllä. No on suurimmat tunteet, mitä kellään on tullut Sheba Leban musasta 3 vuoteen, mä väitän. Sä äsken, vittu! Sitten seuraava. Opi aatteet. Asa. Ai muka ruosteen sä! Nyt alkaa poimia. Nyt on Roope joo. Pressi. Tää kuulostaa enemmän niinku sun. Ei. Pressi ku sussi. Emil Stöö. Fressi. En mä tiedä. Ariel Asta. Vanha kunnon huke. UGL. Sätkät tiskit breikit. Sanon savuke ja kola hengessä tuutti mörkö. Mä voin vielä kaventaa, ettei tästä tule ihan murskatappio, niin mä sanon että... Sä kuitenkaan saa sitä. Saat 4 pistettä, jos saat oikein. Mä sanon, että sä... Mä sanon Aasa. Ui, Stepa on kyllä kova. Vanha kunna. Okei. Stepa ja Aasa. Ja näin, meidän erittäin jännittävä Suomen rappikesä. Se päättyy Roope sun voittoon 4-2. Onneksi olkoon. Kiitos. Sä olit alkuun ruosteessa, mut hyvinhän sä poimit. No, aika säkäähän toi niinku silleen on. Jos mä tiedän niinku 4 Suomen rap-biisiä historian varrelta ja niistä tulee 4, niin sit se vaan sattuu menee tällä kertaa. Mut seuraavaksi meillä on luvassa meidän runo battle. 1,5 minuuttia aikaa siis kirjoittaa runo ja meillä on aiheena tänään me toisemme. Mä kirjoitan Roope Salmisesta ja Roope Salminen kirjoittaa Jaakko Porkkalista. Paljon aikaa jäljellä. Okei, no se ei. Sulla on aika pitkä. Aloita sä. Täältä tulee. Roope on ihana, koska hän on luonteva. Hänellä on hyvä iho. Ja taskussa on iso pino. Verotiedot on googlet. Kyllä. Koirien musa rokkaa, joten sitä on helppo rakastaa. Ja sitten oli lähtemässä toivottavasti jotain. Mä en tiedä, mitä sieltä oli tulossa. Mutta... Helppo rakastaa toivottavasti. Sehän on ihan niin, se käy täysin järkeä. Kyllä. Mutta siitä oli alkamassa jo uusi. Mutta kyllä. Anna palaa, Roope. Okay. Sun versio musta. Totuuden heti alkuun saat jo multa. Jos tää on unta, en tahdo herää. Jaakko Kulta. Ai. Oot timmi, et tarvis noin montaa hoikentavaa raitaa. Se ois kun taikaa, kun edes vähäks aikaa raottaisit sun paikka. Ei. Ai, kiitos Roope. Tuntui hyvältä. Joo, kyllä se on just näin. Oikeesti mä oon ihan hyvä stikis. Ei mun pitäis ostaa koko isolia paita. Ei, ja mä oon näin läski. Roope, kaunis runo. Kiitos. Ja nyt hyvät katsojat, te saatte päättää ja kommentoida, että kumman runo oli kauniimpi. Kommentoikaa tonne alas, Roope vai Jaakko? Koska tässä käytettiin lempeää luovuutta. Kyllä. Seuraavaksi meillä on vuorossa päivän viimeinen etappi. Ja se on totta kai freestyleja. Roope, homman nimi on se, että meillä on about 30 sekkaa aikaa räpätä. Yes. Meille tippuu biitti tosta. Vedetään poras 5 systeemillä. Ha. Ja Miko heittää aina kameran takaa meille aiheen. Okay. Eli mikä aihe pitää olla. Yes. Ja päätetään toista vastaan. Haluut sä aloittaa? Mä voin aloittaa, mulle ei. Okei. Anna mennä. Viitti tippuu ja sieltä tippuu aihe. Ja... Ai että! Jännän kuulosta. Katsotaan mitä jäbältä tulee. Sunnuntai Kokkolan rautatieasemalla. Joo. Ei. Ei. Joo. Tsiikatkaa tätä feissiä, tää ei oo koskaan käynyt siellä Kokkolan steissillä. Jep, näin se on vaan, koska sul ei riitä Kokkolaan. Tiedät sä mistä johtuu? No siitä, että sun ois pitänyt jäädä kohtuun. Koska tässä ei oo kohtuut, mitä mä sulle heitän. Ja sen jälkeen kun me mennään Kokkolaan, niin siellä sulle nuudeliin keitän. Koska sulle ei oo varaa muuhun, sulle ei oo varaa edes siihen lippuun. Sä et painu Kokkolaan, vaan sä painut suoraan Viitasaareen tai johonkin muuhun kaupunkiin. Jep, kattokaa tätä stadilaista, lahtelaista kundia. Mä muista mistä kaupungista sä oot kotosin, koska mulle vittu Lemine on vaarallista. Jep, mene vaan täältä
maa, joo lähetään yhdessä kohti Kokkolaa. Ja juna kulkee, ja se sut sieltä pois sulkee, koska se ei päästä sua sisään. Sanoit sä bulli vaan 30 sekkaa aikaa, sori vaan, mä otin siihen päälle vähän roope lisää. Peace. Oh, ai ai ai, on kova, on kova. Mikä? Laktoosi, joo. Joo, joo. Mä istuin yksi päivä kirjastossa ja Roope Salminen avasi siellä täällä oven. Mun tuli laktoosi intoleranssi, eli mun alkoi vähän ahdistaa. Mun piti mennä käymään paskalaa. En mä voinut enää lukea sitä kirjaa. Eikä siellä ole myynnissä mitään kirjaa, missä lukis Roope Salminen. Koska Roope Salminen ei ole Ville Nieminen, se ei oo voittanut Stanley-kuppia. Tänään meitsi vetää vähän kuppia. Roope, sunkaan olisi kiva lähteä joskus vähän duunaamaan. Tai ottaa ehkä painimatsi. Koska sä oot ihan, sä näytät siltä, että saisit käynyt safari. Ai että. Ai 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 ai. Ei, ei. Safarilla sun intoleranssihommat meni pieleen. Kai sä tajut, että laktoosintoleranssi tarkoittaa sitä, että kun syöt maitoa, sä alat pierää. Ja sen takia sä pystyt keskittyä siihen, että sä luet kirjaa. Koska kun sä pieräset kirjastossa, jengi sanoo sulle, että ole hiljaa. Boom! Vittu, mä jotenkin käsitin, tiiätsä. Mä menin ihan silleen, tiiätsä, että nyt mulla on tiiätsä, hätä, mun on pakko mennä paskalle. Kumpi tästä ottaa pisteen? Onneksi onko Roope. Kyllä tää oli selkeä. On hallussa. Okei, mutta sulla on vielä monta mahdollisuutta viedä. Naistunut kebabrulla julkisessa toiletissa. Okei. Okay. Okay. Aika pitkä. Okay. Joo. Okei, okay, okei. Okay. Jau. Ei, kattokaa. Mitä tässä on mulla? Tää ei oo se naama, vaan nahistunut kebabrulla. Jep. Mä en koita sua dissaa, mut oikeesti ton naaman kuulus on julkisessa toiletissa. Mieluummin kuin jossain ruudussa. Ja oikeesti se pitäis olla vaikka kuussa. Tai jossain, mikä on kaukana. Sä olet niinku levylaulaja. Sun pitäis pysyä radiossa. Ei mennä ollenkaan YouTubeen. Tää on sulle erittäin huono duuni. Jep. Koska ei, tää on se syy. Kun sä katot tonne, niin ton linssi särkyy. Jep. Joten sä näytät vähän niinku kebabilta. Oh shit, mun pitää lopetella joka ilta. Mä mussutan kebabia ja se tuntuu seuraavanakin päivänä. Oikeesti mä pidän sua ihan komena äijä. On kova. Nyt mua jännittää, mikä on meitsin seuraava? Mä oon nälkänen. Antaa tulla. Oi, nyt on mehukas. Lahen pojat putouksen juontajina. Kova, okay. Kova. Damn homie. Musta tuntuu, että se vietää. Yeah. Vuoden päästä tulee taas uutta putousta. Yep. Siellä pitää aika vaihtamaan juontajaa. Ja ne kysyy, että sinne vois tulla Jakea. Tai totta kai myös Lindemania. Me ollaan nuoria ja komeita. Me ollaan nuoria ja komeita ja sekä laihoja. Siellä oli ennen Salmista sekä iso maha Saari Luomaa. Okei, ne on ihan kivoa jätkiä. Mut ne on löysiä, koska ne polttaa sätkiä. Koska okei, no ei tietenkään sellaista. Mut voidaan juontaa putousta kahdesta. Lindemanin kanssa Lahesta tullaan. Ajetaan Mersulla filmihallille. Ja istutaan sen jälkeen Mirko Vaassin kanssa päällikön pallille. Ai että. Mirko Baas, ehkä randomein name droppaa siitä. Yhtäkkiä Mirko Baas. Kukaan sun seuraajista ei tiedä, kuka on Mirko Baas. Mut Mirkolle, jos Mirko ei todellakaan varmaan eksy tämän videon pari, mut terveisiä. Kyllä mä linkkaan tän sillä. Erittäin kova Baassi. Toi oli kova. Todellakin. Toi oli kova. Noi, okei. Okay. Roopelle piste. Eli mun pitää hävitä seuraava, me voidaan jatkaa tätä. Paperi teen kanssa Kontulan ostarilla. Tunnet sä paperu? Okay, se menee näin. Joo. Mä olin tähän juttuun valmis. Mä otin mukaan Salmi sen, kun menti ostarille. Mä en mitään osta niille, kellekään mun frendeille tai kellekään. Mä katon sinne kapitalisminää. Mä olen kantaa ottava, mä en ala ostaa, mä oon vaan ottamas. Mä en aio tästä maksaa, mä menen tänne ottaa punaviiniä, tuho mun maksaa. Mitä tää maksaa? Miks täs kestää? Mikä maksaa? Älä tälleen tee! Se on paperi tee! Jee! Yeah. On kova! On kova! Tää on ihan tämmösen papru-meeningin sieltä. Erittäin kova. Papru inspiroi mua. Joo. Mitäs sitten? Jaken kolmas. Sauli Niinistön kanssa risteilyllä.
Okei. Mika, yes, okei. Sauli Niinistön karisteilyllä, ryypätään siellä, lihat päässä. Meillä on aika hauskaa hyttibileissä, kun meidän kanssa hengaa kolme henki vartijaa. Ja niistä on kaikki lihaksikaista äijiä. Ne ei voi antaa meille mitään muut kuin tälliä. Jos me juotetaan Sauli ihan känniin, niin Sauli alkaa kauhea piikkiränniin. Koska se sekoo kaljasta. Sitten Roope tulee talosta ulos sieltä kannelta. Hyppää alas, koska se on kuin Edemani vaan. Ja Edemani tai Salminen, hienoja taiteilijoita, ihan kuten Sauli Niinistö, Niinistö, Kiinistö, Hiilistö, Miinistö. Mä tiputtelen freestylin vaikka, kiitos! Toi sun setti oli niin hyvä, että Sauli Niinistökin antoi siitä 50. Ai. 50 rapattu. Nyt on jännittävä hetki, miten tekee meidän räppituomari Miko? Come on! Saan mahdollisuuden, saan mahdollisuuden. Kyllä. Tää oli ansait. Törmäsin soloseen pussissa. Okei. Jau. Ei, mä olin matkalla mäkkäriin, mut sit mä menin bussiin ja mä törmäsin yhteen räppäriin. Jep, sä oot kuullut tästä kundista, koska Solonen se oli mun kanssa samassa bussissa. Ja se istui siinä ja se oli Inva paikalla. Mä sanoin sille, et sun pitäis istua tolla laidalla. Et sä voi siihen mennä tolleen vaan istuu. Se katsoi mua ja sanoi, Roope, painu vittu. Se on mua paljon parempi freestyla. Ja se istuu siinä vaikka koko aika. Ja mä joudun sille vaan nöyrästi sanomaan, että okei, mä menen tonne taakse hajoamaan. Ja mä itse asiassa jaksan seistä sua paremmin. Ei siinä mitään, Solonen on oikeesti hyvä kaveri. Ja se saa mun puolesta istua ihan missä vaan se haluu. Itse asiassa se saa vaikka imee mun kalluun. Hetkinen, sulla on paljon lapsikatsojia. Joten tää mun läppä ei ollut kovinkaan kiva. Joten tehkää mitä vaan, mun pitää aiheeseen mennä palaamaan. Kun mä törmään Soloseen, mä alan siitä alkaa halaamaan. Ei! Onko mä? Kyllä. Sitten jake purkkali, mitä tulee vielä? Mikä on aihe? Sä oot nyt niinku selkä seinää vastaan, pakko voittaa. Nyt on pakko voittaa tää kerran. Oi, nyt on kova, nyt Oi, on meni kova. Lindemann, okei. Okay. Let's go. Jou. Elän Arttu Lindemannina yhden päivään. Katteleen parvekkeelta hyvää säitä, koska meitsi asuu ylimmässä kerroksessa Lahen penthouseissa. Siellä on aika paljon kivoja juttuja. Totta kai siellä käy välillä hyvän päivän tuttuja. Ne on semmosia kauniita likkoja. Yleensä ne on vaaleahiuksisia. Ja totta kai mun lepää Emma hyllyssä. Ja totta kai meitsillä on nuuska aina pellissä. Mutta toisaalta Linde lopetti tänään nuuskan käytön. Se oli siitä ihan sekasin ja mä retkahin, mut homman nimi on se, että Roopelle taisi mennä tää erä. En mä sanoin, se oikein, toi oli kova oikeesti. Toi oli nyt kova. Nyt on vähän yllätty itekeen, vittu vamos hei. 75 pinta oli niin kova, että jännä nähdä mihin piste menee. Okei, tuomaristo on antanut pisteensä. Piste menee Roopelle. Kyllä! Onneksi olkoon Roope. Kyllä. Se on päättynyt Roopen 3-1 voittoon meidän upeassa freestyle battlesta. Mut ei, kiitos paljon Roope, kun tulit videolle. Nähdään taas. Tsemppiä hommiin. Todellakin. Spotifysta Roope Salminen ja Koirat. Koiran vuosi uusin albumi. Joten käykää tsekkaamassa. Ja kun menette siihen Spotify-profiiliin, niin vaikea, niin se klikkaa heti siitä ensimmäisenä. Niin mut siis jos ei ole Spotify, niin siitä on myös lyriikkavideo täällä YouTubessa. Että... Eli täällä. Vielä helpompaa. Kirjoitatte tuohon ylös, niin voitte mennä katsoa. Onko se tohon ylös? Se on ihan tohon ylös, kun jos katsotaan video tästä, niin se on just tossa. Just. Siinä. Eli siinä näetsä, koira, kato siinä vaikeaa video, se on siinä. Nyt mun käsi menee sen taakse. Niin menee. Mut se tulee. Tää se heiluu näin. Ai että. Oi, nyt mun tuli outo olo, kun mä tälleen vähän täällä. Oho. Ja hyvät katsojat, panekaa peukkuun ylös. Muistakaa kommentoida alas myös se, että kumman runo oli ihanempi. Niin mä sit menen katsomaan sieltä, että kumpi meistä on siinä saanut pisteet. Se on totta, mutta myöskin musta pitää aina kysyä sitä, että tekikö tuomari oikein ratkaisun, koska kansahan voi olla eri mieltä. Just näin. Miten kävi rappimaattis? Just näin. Kommentoikaa myös siitä. Mä tuun myös lukemaan nää kommentit. Just varma. Näin. No niin, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi. Oi. No hei.